Seppälä korjaa kohti. Pallo Madsenille. Madsen oikealla kädellä ja onnistuu viimeistelemään. Haastettu hypäri, ei tulosta levypallo Kouvoille. Madsen vastaa Kallio. Madsen laittaa miehen tonttiin, mutta pallo... Gonçalves pyytää screeniä, Luosmaa tulee sen tekemään. Heiton paikka ei kuitenkaan aukea. Nyt aukeaa Alexander Madsen vapaana kulmassa. Ja kolmonen pussi. Elikkä Shiloh paikka ei löydy. Pallo iloille Seppälälle. Seppälä kuitenkin Kallio puolustaa Madsenin kolmonen. Nollassa. Shiloh lähtee haastamaan. Hyvin tulee kuitenkin apuun siinä Nenonen. Seppälä korjaa pallo jälleen Gibsonin käsiin. Madsen. Seppälä räppää Shiloh. Pallo Madsenille. Madsenilta lähtee jalka alta. Syöttö selän taakseen, josta Kyle Shiloh linkoaa kolmosen. Eturauta kilahtaa. Asia kuuluukin. Kolmas joukkuevire, ensimmäinen Nenosen henkilökohtainen. Gonçalves korin alla. Vastassa Pratt. Ja Pratt. Seppälä levittää Madsenille. Madsen vastaa Dufault. Dufault hyvin pysyy mukana puolustuksessa. Puolustaa palloa sisään Gibsonille. Nyt Gibson lähtee totutumpaan tapaan selkäkorille päin ajamaan. Huukki vasemmalla jää kuitenkin paikka ei oikein aukaa, kunnes Pratt nousee ilmaan. Shiloh jakaa Hirvoselle, joka 3 pisteen heitto. Jälleen pitkänä takarautaan. Viisi minuuttia peliä jo pelattu. Pratt pelaa sisään, Dufault kääntyy kaatuva. Hiukan epävarma, voisiko näin sanoa. Mikko Luosmaahan pelasi kaudella Kouvojen kakkosjoukkuessa, eli korjaan palloa leveälle Nenonen. Nenonen ohittaa siinä Shilohn. Pallo vielä kiertoo monia Prattille. Pratt korjaa kohti voimalla. Kallio hyödyntää Gain screeniin, mutta hyvin pääsee yli siitä Seppälä. Nenonen heittokello nollissaan. Nenonen saa vielä pitkään kakkosen ilmaan. Ville Hänninen korjaa kohti. Gibson tulee kuitenkin hyvin apupuolustamaan. Juho Nenonen. Hänen vuodessa lähtee korjaa kohti floatteri ilmaan. Ja oma hyökkäyspää levypallo pois. Wiggins edelleen ottaa 3 pisteen heiton. Osman etu myöskin se, että pelaa äärettömän fyysistä peliä ja pystyy sitä kautta luomaan myöskin heittäjä. Pallossa Wiggins. Wiggins Nenoselle. Nenonen laittaa Madsenin tonttiin. Tilanteessa ei virhettä.
Weinerberg korjaa kohta. Haastaako Matsenia? Ei haasta. Laittaa pallon Weinerbergille. Kallio pyytää palloa. Weinerberg ottaa kolmosen. Tämä kuitenkin selvä. No, nämä on vaan yksinkertaisesti sellaisia ajoja, että pallo on laitettava koriin. Että en tiedä mitä häiritsikin se, että Kallio kaatuu vähän tuossa tilanteessa. Monia Pratt. Pallo kiertoo Kalliolle. Kallio kulmaan Nenoselle. Nenosen kolmonen ilmaan. Rautille hyviä paikkoja. Hänninen pelaa sisään Geille. Gei vastaa Luosmaa. Pallo pelataan toiselle puolelle Dufaultille. Kouvoissa isompia minuutteja, mutta nyt on viime 3 viikkoa tainnut olla korikouvojen pelit jo ohi, joten sitä tuntumaa ei niinkään löydy. Kun Wiggins Marchania vastaan haastettu. Pallo Dufaultille. Ja Alexander Marchen tällä kertaa torjunnassa. Pallo jälleen Dufaultille. On Kouvot hyvin aggressiivisesti pakissa mukana. Kallio löytää syöttösuunnan. Löytää Dufaultin kaatuva hypäri. Seuraa häntä. Screenissä vaihdetaan, Wiggins ottaa kolmosen takarautaan, pallo siitä Shailohille ja hänen kauttaan Matsenille. Gei lähtee ajamaan korjaa kohti, kun Hirvonen hänen edessään, mutta nyt epäonnistuu Donkki, etsii paikkaa, ei mennä sitä löytää. Kolmonen ilmaan, eturauta kilisee levypallo Matsenin käden kautta, päädystä yli. Wiggins kierrättää Dufaultille. Ilmari Kallio kolmonen metri viivan takaa, tällä kertaa jää eturautaan levypallossa.